kansalaiset. Vaikka Loimaan klubi lähestyykin vakavia asioita komiikan keinoin, olemme hyvin tietoisia siitä, että asiat eivät ole mitenkään loistavasti. Tämä ei tule kenellekään yllätyksenä. Jokainen suomalainen tietää aivan varmasti, mistä on kyse. Suomalaisilla on asiasta kokemusta. Harvemmin enää omaa kokemusta, mutta vanhempien tai isovanhempien kärsimysten kautta tiedostettua. Presidentti Ryti mainitsi jatkosodan alussa puheessaan, että on olemassa miehiä ja naisia, jotka rintamalla tai kotiseudulla erilaisissa tehtävissä uhraavat innolla työnsä ja ponnistuksensa puolustuksemme hyväksi. Fiktiivisen Tinttulan kunnan pieni tukiryhmä on samassa hengessä tekemässä asioita, jotka eivät aina mene niin kuin on suunniteltu. Oikeastaan kaikella on tapana mennä täysin pieleen. Emme pahoittele tätä. Pieleen meneminen on tämän sarjan tarkoitus. Ryhmän innokkuus liata kätensä ja oikeasti tehdä asioita on kuitenkin hieno asia. Tämä Tinttulan jakso on tehty käyttäen apuna puhelimia. Osa työryhmästä oli tekemisen aikaan Portugalissa ja osa Loimaalla. Varsinainen tallenne tehtiin online-kertanauhoituksella Englantiin, josta kyseinen nimiroolissa oleva tankkikin on kotoisin. Tankkia voi muuten oikeasti käydä katsomassa Parolan panssarimuseossa. Toivotamme miellyttäviä hetkiä Tinttulan tukiryhmän seurassa. Kiitos.